Joo, eli nyt lähdetään rapsottomaan ja 7 metrin veesi. Heti kiinni, ei pysynyt. Heti oli kuha sieltä. Tuommoinen 20 senttiä on pohjasta tuo miehen, niin heti otti. Sieltä. Heti on kiinni. Mies irti. Tulihan se sieltä. Siellä. Siinä on jo vähän paremman kokoon. Ruppee jo lähelle olemaan mitallista, mutta tuo on tuommoinen 37 senttiä. Yes! Siinä on mittakuha. Ihan löy tuosta venneen pienestä. Oh! Yes! Siinä on hyvän kokoinen mittakuva. Ja ropsotti niin on tehokas. Sen muistaa napa heittää, antaa valua pohjan paino ja pikkuhiljaa lähtee tuomaan eteenpäin. 1-2 kellasta nypyttelyä, 1-2 kellasta vavankärillä nypyttelyä. Sieltä se lyöpi. Siinä vähän isommalta. Nyt pistin 13 sentin furion. Oli
semmonen hiljaisempi hetki, niin pitempi furia vaan 13 senttiä, niin heti aktiivinen. Eli miten sitä kannattaa tuoda sitten sitä jikiä siellä, niin heittää se sinne kohteeseen, minne haluaa. Sitten vaan ottaa tätä painomennöä pohjaa. Ja paino kun on mennyt pohjaan, niin sitten lähettää vaan tuomaan. Voi tehdä ensin pari kellosta. Ja sitten vavalla lähtee nypyttämään. Pikkuhiljaa eteenpäin, niin vavaan kädellä nypyttelyä. Sitten voi tehdä taas pari kellosta. Tuas nypytte. Pari kellosta. Nypytellä. Välillä vähän, nyt mennä se Otto. Välillä vähän enemmän nypytellä ja... Minä näytän tuonne vappaan päin nyt, voitaisiin saada tuohon. Ja se näkyy tuon vavaan kärryt. Sieltä heti otti. Siellä on kaverillani suussa koko homma.